on lähtö. Katsotaan auto. Mitenhän käy iskellä? Saako hyvän paikan? No nyt on hyvä, kun toi valkoinen Bemari, mikä lähtee nopeita, niin se on oikealla puolella. Nyt pääsee tohon. Joo. Ei pääse änkeen. Viimeksi änkes mun sisäpuolelle. Mä olin ihan... Niin oli joo, se otti sisälle. En mä uskaltanut alkaa kikkailemaan. Mutta jos... Niin toi kahden... Vanina. Lähellä. 1, 2, 3, 4, 5. Onks Bemari käynnissä? 5. Eikö se heilu siihen? Ei se ainakaan kädet heilu yhtään. 7. Mitä sä näet? Muistikohan se laittaa puhaltimen päälle? Paljon. Niin se plekki. Kato tuo toinen lentokone. Kato tuo toinen lentokone. Onko siellä punaisella moottori? Oh, punaisessa? Joo. Ei tulla punaista autoa. Maisa. Kato, nyt lähtee. Joo. Jääkö setä alla? Ei. Katsotaan. Aika ajaa. Ei vittu, kilkasta. Ei, tässä on hyvä, on pari kertaa aikaa hyvin. Yksi tiedä. Aika hyvin tuo Nissanin lähtee, vaikka kuulostaa ihan onnettomalta. No toihan on voittanut kaikki kisat, missä on ollut mukana. Aika erikoinen. No. Mut jos siellä on samalla tavalla teho kuin tuossa valkoisessa Bemarissa... Aika ajaa niin lujasti. Joo, kyllä se sitten etuvetänä menee vaikka. Ajaa. Toinen ralliauto. Kyllä. Hienosti kolmas. No menee ihmeen lujaa, toi Mitsuki menee kyllä. Mä en ymmärrä, ei se yksiputuinen vakki ole millään. Kato suoraan Tää siihen. vähän rimmattu. Se jättää kato suoraan. Kato, lujaa menee toi valkoinen Bemari, kun se saa kiinni. Se... Ja ne on varmaan ajanut aika paljon. Nyt on muuten hyvä tasaväkisen näin. Missä sun isi on? Mun? Jaa. Ei, mun isi on täällä. Mennäänkö leveäksi? Pitäis ajaa saatana sisemmälle. Ei. Jotakin valkoinen Bemari oli. Ei, yritti vetää tossa. Kato, Mitä mennään? pyörähti. Täältä vielä piti pintansa ton Bemariin. Valkoinen meni ulos. Toi on paskamainen, kun tuo kaide lähestyy aina kun vedät. Toi vakioalusta heiluu niin paljon, että se on toiseksi ton kanssa pelattava. Mutta... Mitä me on autossa? Kato, ohittaakohan kohta valkoinen auto yksi. Vitsi toi valkoinen ja toi Almeren, ne on jo nopeita. Oh. Kato, akkordi menee kohta Bemarista. Miten nuo etuvetoiset olla noin nopeita? Kaikki ajaa nyt jo etuvetosta aina. Akkordi on paras. Saatan. Mitä? Se on ihan Akkordi on paras. Sitten tulee itse ajaa Toi menee lujaa. Mä ajattelin, toi ei aja edes lujaa. Aika tasaväkinen toi video. Nyt on aika 4 menee ihan 5 menee tasaväkin tosi hyvin. No toi Almeren se on nopea. No se menee tossa samassa kohtaa, ei se saa kiinni eikä saa. Se vähän jättää, mutta ei paljon. Nyt alkaa Pökkönen päästä juonesta kiinni. Joo, mutta menee vielä 50 kierrosta ennen kuin... Eikö ei enää olekaan ei koskaan ehti kaukaa. Ei. Ota sitten mun muodon. Kyllä se vaan totuttelua kestää. Menee siinä 10 kierrosta, että pääsee vähän juoneen kiinni. Joo. Aina sisältä ottaa Mitsu. Sano. Aika tiukka. Kato, kun mennään. Ai vitsi. Kaikki viisi. Tulee tästä. Tää Bosniin
Niin, se on vaan niinku... Sitten mun puolella. Mihin sinä lähet? Ethän sä aja mitään. Ajat sä? Mitä ja mun? 8 autoa, viimeistä 2. Kato, ai vitsi, Honda meni ohi. Jaha. Se oli lähellä tätä aidetta ton Pemarin. Nyt sai hyvän kauden. Tuo Honda näköjään poimi se valkoisen. 3 kierrosta, niin se poimii kuule ton kullanvärisen. Kyllä. Se nimittäin tulee aika lujaa. Se ei tuu, se tulee hyvin poimii. Mutta toi Honda menee kato kyllä lujaa. Siellä on pitoja hyvin. Sitten jos Pemari ne vetää kato kullekin. Musta vaan ne ajaa toiseen päin. Mulla ei oo kypälää. Mitä? Mitsukin yrittää toimia. Joo. Nää pitäis tulla vaan muuta haluaa. Mä käyn oppiin. Älä katso mitä aikoja. Näytä. Mä käyn katsoa paljon kierrosta. Joo. Nyt on jotenkin tasaisempia autoja toi. On paljon tasaisempi. Toi Honda. Mut nyt menee tommoista. Toi Lancia Kato mitä käy. melkein yrittää hiilistää. Ei kun ei. Toi Almera on voittanut edellisen aina missä on mukana ollut. Se on voittanut aina. Nyt oli hommani jo Lanciakin kunnolla siksi rallikussa. Pitää tuo soralla tai asfaltti pois vähän. Aika nyt mennäis mennä meikäläistä, kun hyökkää perään. Joku vaikuttaa varmaan tuolla. Se voi olla. Jos sulla näin pitää se. Pääsee vakoille aikaa kauan ajan. Kauan kuka. Niin nyt on mennyt jo 15 minuuttia. Orionin kierroksella kiinni. Mitsu ja Almaran väli on nyt taas rauhoittunut. Tuo Almara taitaa mennä suoralla aika kovaa. Vai missä kohtaa se niinku karkaa Mitsulta? Toi Mitsu karkas viimeksi niin suoralla aina meillä.
täälläkin ne nyt toi. Ne kaikki niin taas. Näköjään tippuu. Puskee toi. Ei vielä valkoinen Bemari epäliä. Se on siellä ruutiikin. Siinä on tavalliset renkaat, olisiko se siinä? Noin vaan nopeet no etuveto. Nyt on 721 oli nopea kiertosäänkä, se oli meidän. Oi hyvä. Se on hyvä, että pohjat edessä ajettu. Mä vedin viimeksi 1.03. Mut siihen sai vetää aivan raivona. Niin varmaan. Tää lykkäsen radalla sekunnit on pitkiä matkoja. No. Hyvä, Honda meni leveäksi meni. Meni pahasti leveäksi, se puski viimeksi. No niin. Hyvinhän tää menee. Nyt menee muuten lanseeksi jotain. Ota venttiili. Tuo tietysti tuo. Vitsi kun mä näen yhtään missä kunnossa rata. Kato. Pöykkönen nappaa kiinni kohta. Joo. Mä oon tänään muuttanut. Varman päällä. Hyvin etenee kyllä toi. Joo, toi alusta on, vaikka se onkin tommonen, niin se ei hirveästi suudittaa. Siis. No huomaa sen, tuo toinen Bemari, vaikka se on enemmän teho, niin se on aika paljon kauempana. Ja Pehkonen ei äänetä rataa ei niinku ollenkaan oikeesti. Muutama kierrot ja automaatti Scorpionille. Et se ei niinku tunne rataa niinku yhtään. Kato taas Honda saavuttaa ihan älyttömästi tonne. Ai saa. Näis vaan. Tässä mutta Pöykkönen on kakkonen kiia vittu. Kato. Ahdistele. Ei ikinä pelata. Honda ahdistelee Pehkosta oikein tosissaan. Se meinas mennä. Täällä on niinku parit. Almera ja Nissani, niinku Mitsu ja nää nyt on ihan kunnon pari nää. Raskapaa kunnolla nyt. Kato kun tulee kovaa. Pehkonen pitää vaan linjan näköjään. Nyt mennään sisälle. Oi, sisällä oli jo. Oi. Hienosti vetää. Nyt pitää päästä vähän jarruun. Joo. Äijä menisi paskat sekaisin. Ja Bemari varmaan pyörähtäisi ehkä. Ja Bemari pyörähtäisi. Ei, no tuossa suoralla, just tossa kiihytyksessä, niin se säikättäisi sen verran.
Vitsi se ahdistelee kyllä kauheasti. Hirveä ahdistelu tuo mutkis. Se paskat sinne. Tuolla vaan istuu tuon valkoisen pömälin kylissä. Se on paljon ilkeämpi ajaa. Senkin tutkat vettä, niin siinä on kaksi vaiheessa. Oho, aika leveästi tulee. Ei kato heti. Joo. Pitkin lähtee. Vielä vähän ylä. Eihän Jasperilla on pissihätä. Menee näin paljon. Sano, kun on pissiä vähän. Hyvä. Toi Honda menee aika levottomit linjat. Oi, Pehkonen meni leveäksi. Iskä mentiin vähän liian. Uittas heti. Joo. Mikä? Aika näipää juoda. Ei oo, se on tykkää. Tää on missä tuolla vähän. Tää on kiva ja näyttäkää, kun nää kaikki niinku osaavia ihmisiä. Ja siellä ei oo mitään semmoista ihan yllätyksellistä, että nää ajaa niinku silleen niinku autoja pitäisi ajaa. Kohta, kato. Meni. Sieltä. Ei mitään. Ihan. Toi on kiva, nyt Pehkonen pääsee mielipuuhiin. Aja kisa. Jätään yhden kaverin. Oot sä Jasper tällä ottanut? Tää vakuuttaa. Kato, Jenni on toinen kamera tuolla. Onko sun Jenni lämmennyt kädet yhtään? On vähän. Vaihdetaanko vuoroa? Ota kohta, kun me... Joo. Kato, muuten sitä ei sit näe, jos jotain tapahtuu. Jotain kivaa. Tai... Etuvetöstä on 3 kärkiä. Ei oo. Puuttuu laulu. Ei saa vittu tommonen. On se kyllä. 30 minuutin pemanen jää tällaiselle. Niin. Ja tuo parkki Lancerille. Onks Pehkos ongelmia? Leveäksi meni tuo. Onkaan se joku vika tullut? Rötää tai jotain? Ei. Se nyt kato pääsee ihan tohon nurkkaan. Se on hermostunut. Ei, kato, ei kulje. Ei, kun tyytyi siihen. Nyt on jotain.